Moi, mä olen Liisa. Mä oon 17-vuotias ja mä asun Tallinnassa. Mä käyn lukiota ja mun lempiaineita ovat kielet ja musiikki. Vapaa-ajalla mä kuuntelen musiikkia ja teen videoita someen. Mä tykkään myös käydä kaupungilla kavereiden kanssa. Mä opiskelen suomea, koska mä haluan ymmärtää suomalaisia biisejä ja TV-sarjoja. Ja ehkä joskus mä haluan opiskella tai työskennellä Suomessa. Mun tavoite on, että mä uskallaan puhua enemmän ja puhun rohkeammin. Hei, mun nimi on Markus. Mä olen 18 vuotta vanha ja mä opiskelen ammattiopistossa. Mun ala liittyy tekniikkaan ja tietokoneisiin. Mä tykkään ratkaista ongelmia ja tehdä asioita käytännössä. Vapaa-ajalla mä pelaan joskus videopelejä ja seuraan teknologiauutisia. Mä opiskelen suomea, koska suomi voi olla hyödyllinen työelämässä. Ja mä haluan myös matkustaa Suomessa enemmän. Mun tavoite on oppia sanasto, joka liittyy kouluun ja työhön. Ja mä haluan oppia kertomaan mielipiteen ilman, että mä mietin sanoja koko ajan. Moi kaikille, mä olen Sofia, mä oon 17 ja mä asun Itä-Virossa, Narva kaupungissa ja olen lukiolainen. Mun perhe on kaksikielinen ja siksi kielet kiinnostavat mua. Mä tykkään matkustamisesta ja eri kulttuureista ja mä haluan työskennellä joskus matkailun tai asiakaspalvelun alalla. Mä opiskelen suomea, koska Suomi on meidän naapurimaa ja siellä on paljon mahdollisuuksia ja mä haluan ymmärtää erilaisia ihmisiä ja kulttuureja. Mun tavoite on, että mä pystyn keskustelemaan luontevasti ja kysymään tarkentavia kysymyksiä. Mä oon jännittävä, mutta mä yritän. Moikka, mä olen Antti. Mä oon 18 ja mä asun Suomessa, Lahdessa. Mä käyn lukiota ja mä oon kiinnostunut kielistä ja erilaisten ihmisten kohtaamisesta. Mä tykkään urheilusta ja mä kuuntelen musiikkia, mutta mä teen myös kouluprojekteja aika paljon. Mä oon tässä ryhmässä, koska mä haluan tutustua teihin ja auttaa Suomen kanssa. Mun tavoite on, että meillä on turvallinen fiilis puhua. Me voidaan oppia yhdessä